Joo, moro kaikille. Tänään tehdään taas Pixel World. Tää Pixel World video. Mä näytän, mulla on uusi maa. Mä tehtiin se eilen, tai se ei ois vielä valmis, mut mä näytän nyt teille, että voitte joinaa tän videon jälkeen. Siinä on siisti, jos joina sitten. Se mun maan nimi on Katte YT. Joinatko kaikki tänne servuun, kun ootte kattonut tän video oikeesti. Tulkaa tänne. Täällä on vielä tää Ender portaal tai tää mistä sä synnyt, niin se on vielä täällä ylhäällä, koska meidän pitää siirtää se sun 3K750 gemiin. Meidän pitää siirtää se, niin siksi se on vielä täällä, mutta me siirretään se kun tonne alas. Nyt kun te tuutte täällä, niin tää mun maa, tää on vielä paljon keskejä tälle, ja täällä on Katteen luola. Tänne pääsee kaikki tyypit, tänne pääsee vessaan. Täällä on tällainen, mä istun vessanpöntölle ja sit tossa on tollain niinku liekki, että se lämmittää mua, kun mä oon vessas, niin. Joo, tänne tulee ehkä vielä jotain puita tai jotain. Sitten täällä on tällainen pieni uima-allas täällä. Tänne voi tulla uimaa, koska... Joo. Mä nyt... Sit mun tää tyyppikin on vaihtunut, jos näet, että mä oon saanut tutia ja kaikkea hauskaa, että... No mä oon pelannut tätä paljon... Niinku melkein joka päivä mä oon tätä peliä pelannut, että niinku mulla on tullut aina uusia kamoja ja... Tälleen. Ja nyt se Endin portal, tai se mistä synnytte, niin se tulee tähän, niin... No siksi tää on tässä on tää, että se on niinku ihan keskellä tää tulee niinku tähän tää portaali sitten. Tänne pääsee vaan nää vipit ja kaikki tänne huoneeseen. Tää on vielä kesken, me laitetaan tänne tehdään kaikkea siistiä vielä, tää on kesken, niin älkää ihmetelkö, jos tää on tällainen. Jos te olette ystävällisiä, niin voitte tradea mulle noita kaikki huonekaluja ja sitten blokkeja, kun me tarvittais tähän maahan paljon blokkeja. Varsinkin näitä skifi näitä, mitä nää on nää, näitä blokkeja tarvittais paljon. Niin, jos olette ystävällisiä ja tuutte tänne maahan ja jos haluaisitte donaa mulle noita blokkeja, olisi jees. Ja pääsitte tänne vippihuoneeseenkin ja kaikkea hauskaa tekee. Niin, olisi siistiä, jos donaisitte näitä blokkeja ja jotain niinku huonekaluja meille, mitä maa tulee nopeammin valmiiksi. Ja tälleen, että vaahtera on nyt kyllä isolla päällä. Mä en toi uijuijuva. Joinatkaa tänne maahan kaikki. Täällä on giveaway huone, täällä pidetään aina VR giveawayta ja kaikkea kama giveawayta. Tänne tulee vielä paljon huoneet ja kaikki juttuja. Nyt tässä videossa mennään Secret Base. Te tiedät, se eventti tuli nyt uudestaan. Se superhero eventti, niin mennään, tai mikä eventti se on, mä tiedän. Niin mennään Secret Baseen mun yhden kaverin kaa. Katsotaan ostaa nyt partikleja, että me päästään sinne Secret Baseen. Ja joo. Täältä maasta. Mulla on 334 bytecoinia, niin mä saan niitä aika paljon. Ostetaan tästä vähän partiklei. Ja voi. Ja kertokaa kommentoja, onks jengi ladannut tätä peliä, alkanut pelata. Tänkin mä oon nähnyt paljon mun katsojia, ketkä pelaa tätä peliä, niin kertokaa kommenteja, jos te pelaatte tätä, olisi siistiä. Ja tulkaa sinne mun maahan, niin ois oikeesti niinku nice. Joo, jos jotkut nyt tiedä, niin tää Secret Base on semmonen, että täällä taistellaan sellaisia robottihommeleja, tai sellaisia niinku kaikki vastaa, sitten lopuksi on bossi, kuka pitää voittaa, sitten siltä saa jotain kamaa, jos voitat sen. Nyt te näette, täällä on tällaisia robotteja, mitä pitää tappaa. Tää on aika vaikea silleen, tää on nyt varmaan mun joku 10. kerta, kun mä oon tässä, mut... Oho, mä... Sitten se on taas 3 elämää samalla kuin Netheris tässä Secret Base. Ei, ei, ei! En mä nyt voi oikeesti. Mistä on tuolla on yksi robotti vielä? Sori, mä en nyt puhu, mä tryhardan, koska... Niin! Eli nyt me saatiin luutees tämmönen sinin homma. Tällainen. Mä voisin laittaa tän päälle, tai ihan nätti. Isleri ei oo kuollut vielä kertaakaan, meitsi on kuollut 2 kertaa ja mä oon ihan one shotti. Mä otetaan kyllä uusi tän jälkeen, mulla on vielä 90 partikleja. Okei, nyt mä menen jo. Näin, Isleri sai sen. Tää toi Isleri tappaa kaikki. Mä pysyn tässä, okei. Venataan tässä sit. A few minutes later. Mä en oo toi on aika rosga. Nyt venataan Isleriin. Nyt lähtee bossi. Se on yksin nyt sit bottia vastaan. Kyllä mä menen jeesaa, hei. Mä en oo mikään pro oikeesti Secret Base. Mä oon yhden kerran voittaa saanut silleen, että mä olin kahdella lifeilla tai niinku elämällä ja sillä bossissa. Mutta siis mä kuolin, se oli ihan lähellä tuolta saatussa. No niin, mennään veten kaa tonne Secrettiin. Mä haluan oikeesti tehdä silleen, että mä en kuse sitä oikeesti ekalla.
Vetää vaan ilman miakkaa tää. Noniin. Hyvä. En ottanut damagea. Nyt mennään. Jätetään toi tosta alas. Niin kannattaa aina varoa, jos te pelaatte secrettiin, niin noit just noit, koska noi räjähtää. Mä oon monesti kuollut siihen, kun noi räjähtää tulee hienosti sitten. Kun mä en oo tiennyt, mä oon ollut siinä vieressä. Miksi mä nyt en pääse ylös tästä? Näin. Sitten otetaan tää robotti tästä. Yeah boy. Mä oon tuonne tipu. Yes. Mä en mennyt vielä yhtään HP:tä. Mitalli mulle. Jes, mä sain näitä lamppuja, mä tarvin näitä. Jes, noni. Noni, tää on nyt vissiin viimeinen. Tai toiseksi viimeinen vissi. Niin. Mä en oo kuollu onneksi vielä kertaakaan. Noni, nyt bless, nyt bless. Jaa. Sinne meni yksi elämä. No niin, tää on viikko. Nyt tulee bossi. Okei, vete. Okei, vete liivas. Mä oon yksin täällä. Vete kuoli. Okei. Mitenköhän pitkään mä pääsin? Se oli näin ja... Jes. Noniin. Mä saan tää. Mä saan tä. Yes. Nyt ollaan muuten kovil. Tää on oikeesti nyt on paha. Sit se alkaa kohtaan puu niitä tulipalloa, se on oikeesti paha. Okei, mä oon yksitti. Noniin, yks. Sinne meni elämät. Nää on aika hyvät luut. Saatiin me hyvät luut. Joo. Nyt mennään mun maahan ja lopetellaan video. Ja mutta ei mun muuta. Jo nyt katsonut se meidän maahan heti, kun ootte katsonut tän videon. Mä oon varmaan täällä. Sit me korjaillaan, että laittakaa niitä blokkeja. Tai donatkaa, jos haluatte. Joo, haluatteko lisää PV-videot ja... Joo, muuten tuolla Islerin kanava on Isler. Sillä on muuten PV:ssä giveaway pyörimässä. Käynnissä, niin menkää sen osallistuu sen giveawayhin. Tuijotko tähän maahan, olkaa täällä maassa. Mä aina striimailen ja pelaan teidän kanssa täällä ja pidetään giveawayta ja joo, ei muuta. Nähdään. Moro!